Ja oikein hyvää Pivarskatsilla, tästä lähtee lisää Castlevania, kuten luvattu, jossa viimeksi tosiaan oltiin chapter 5 asti jo, ja chapter 4 mä en oo vielä tehnyt tota trialia, missä pitäisi tappaa se Crowwitchi ilman tappamatta kahta enempää sen poikia tai lapsia. Chapter 3 mä tossa multa on mennyt jo tapaiset läpi, mutta chapter 2 mä hain täältä sen yhden weapon upgradein, joka oli ilmeisesti tässä, ei kun missä se oli? No en muista, kumminkin jossain näissä oli Dagger Upgrade, saattoi olla vissiin tässä, en muista, vai tässäkö se oli? Joo, tässä se oli. Tosiaan Dagger Upgrade plus 5 tuli tästä ja samalla mentiin 100% tämä chapteri läpi, kuten huomaatte maailmankartassa 100% menty läpi, joten ilman turhempia höpinöitä mä vedän noi trialit läpi omalla ajallani, mutta nyt jatketaan pelailua tänne seuraavaan maailmaan ja paikkaan nimeltään Abbey Catacombs. We delve deep below the Abbey, ready to face the evil confronting us. The abbot, Vincent Dorin, was once a good and kindly man who helped the people of Wygol. But now he has become a devious coward who has holed himself up in the abbey and rigged it with traps of cunning. The people, unprotected, have paid a heavy price for his treachery. Night has fallen outside, and we will be open to vampire attack at any time. We must be on our guard. We must work together if we are to succeed in acquiring the relic that the abbot guards. This will help us greatly in defeating the vampiric horde later. Vampiric horde. Tuo mun kaveri on vieläkin mukana täällä. Meidän Captain Jean-Luc Picard. No, ei vissiin mene samalla nimellä tässä pelissä, mutta aika lähellä. Kaikkihan tunteet on äänen siitä mieluummin kuin mistään muusta. Verta! Täällä on vampyreitä, vaan täällä on... Onko nää vampyreitä? Lepakkohan nekin on, mutta... Nyt on kyllä rumia yrkkiä. Okei, ne on vampyreitä. Onks näillä mutta Beast Enteri kartas tuolta? Ei ainakaan vielä. No, ehkä tulee myöhemmin. Don't you dare to die! Oho, kato! Katsotaan, miten noin meidän feerit toimii näitä vasta. Ainakin se alkaa leikkimään sen kanssa vähän aikaa. Katsotaan, stunnautuuko se. Stunnautuu, hieno. Voisin vähän leikkiä sunkaan sitten, kun sä oot stunnattu siihen. Okei, näitä vampyyrita vastaan ilmeisesti pystyy siis instakippaamaan jossain vaiheessa samalla tavalla kuin kaikki muut vähän syyremmät vihut. No ihan tämän mahakkaan sut vaikka tuolle. Ja sinutkin vaikka siinä samalla. Siellä on keppi. Hienoa. Piti peli oikein zoomata sinne. Hei, just this. onko tässä paikassa mitään muuta salaisuuksia, mitä voitais katsoa? Okei, eli mun pitää siis kiiruhtaa vaan tässäkin. Aika dylsä, että se on, pitää tehdä juurikin tämmöisessä järjestyksessä, mutta... Whatever, tehdään sitten. Oi, kun tossa on paljon. No sä voit tapella niitä vastaan. Mä otan tän kepin tästä ja sitten tykkään sen tuonne pieneen reikään. Ihanasti tuohon noin. Sitten vedetään kuule. Noin ikkästi. Vedetään portti auki, kun sinä tappelit tätä yhtä vampyyriä vastaan siellä. Ai vitsi. Pitää huutaa Sobekki, että se tulee auttaa minua. Sobek, come here, hold this for me. I need your help with the crowbar, Zobek. Hold on, I'm coming. No. Sepä auttoi paljon. Tullaan vedä. Nyt kun kerran tatti toimii, mulla ei pitäisi olla mitään ongelmia enää tässä. Tässä jutussa. Tulis tänne. Zobek, help me with the crowbar. That's a good idea. Go through to the other side, quickly! I am! Tää pitää puskea tähän ilmeisesti. Hooo! Cursed creatures! Nyt se tappelee siellä yksinään.
No, en on tota pitänyt tehdä, kun hakkaa se eteenpäin. Vielä vähän. I'll send you straight back to hell. Okei. Okay. You may need to noin. That bastard Abbott has protected himself well. We need two keys to get out of here. Mä en tiedä ketä mä hattasin. No tiellä oli yksi. Damn. Kauheella ja tulee noita elementtilarpeja tosta komposta. Ihan mielettömän hyvä. Ai. Yks niinku suosikki kompos. Tää menee seuraavaa. Tää tulee melkein jälkikäteen tämä kompo, että X, Y, X ja sitten. Se pystyy ilmeisesti pitämäänkin tota kompoa. Jos nyt ihan väärin muista. No, en tiedä. Kaapesta pystyy, ehkä ei. I don't know. Tosta saadaan muuten täydet Light Magicit ja Shadow Magicit. Voit syöttää se ihan täyteen tosta suoraan. Noin ikkästä. Meillä on 25 stackeriäkin, että niitä saattaa kyllä käyttää jossain vaiheessa aika urakalla. Elikkä mun pitää ottaa se keppi ilmeisesti täältä näin. Noin. Ja viedä se keppit noihin kahteen muuhun platformiin, tommoseen mekanismiin, joka aukaisee nämä ovet. Ja meidän tää uljas kaveri seuraa vieressä. Miakka kovana! Niin. En keksinyt mitään muuta sanottua kuin miakka kovana. Joten meidän Gabriel saa avata tämän. Pitääks sun pyytää tätä apua täältä jätkältä nyt? Ei vissi. Okei, se aukaisee nää seinät. Mietin vaan, olisiko noita seinissä ollu jotain. There is one of the keys we need. Joo, tuli taas tyhmyyttä mieleen. Siis mietin, olisiko niissä sun salaisuuksia, mutta sitten selkeämmin meinasi, että jos seinän takana olisi ollut lihapaisti, niin kuin kaikissa Castlevaniassa yleensä, että hei, mistä saa energiaa? En tietenkään sydämistä, vaan nimenomaan paisteista. Pork chops. Se vissiin pysyy pystyssä ilman keppiäkin, joo, kun se kerran vaan pyörittää sen mekanismin. Tai nuo ketjut tonne ylös, niin porttikin pysyy sitten auki ja lukittautuu siihen. Tää vissiin aukaisi jonkinlaisen sillan tohon meille. Vai aukaiseeko? Mene loppuasti. No! Noin. I need your help with the crowbar, Zobek. I'm coming. Ja sen jälkeen meidän pitää hyppätä itse tähän. Cross over now. Ja se vetää meidät toiselle. Häh? Niin se päästi vaan irti siitä. Okei. Okay. Hyvä, että et yhtään varmista, että jos me vaikka pudotaan tai jotain. No, se on Zobekki se. You have found one of the Abbey's cloister keys. Alright, onko täällä mitään? Ihan varmasti on, koska tää on piilotettu tänne kameran taakse. Yes, mä tiesin sen. Kyllä. Se on nimittäin Live Gemi. Yes, hienoa. Okei. Okay. Eli mä pääsen kahta reittiä takaisin tässä. Yksi on toi avaimen luota, varmaan pystyy hypätä yli tosta sillalta. Ja sitten tää on toinen. Jep. Ihan sen takia toi on varmaan tehty toi. Tai no yksi niistä syistä varmaan, miksi se on jätetty toi kamera tommoihin, että mä en kaikkia mun takana olevista asioista näe, vaan ne on sitten piilotettu sinne syvälle persuksiin ja sitä kautta voidaan päätellä erilaiset salaisuudet. Se ei ole tosiaan niin paljon häirinnyt kuin mä oletin. Mä aina kuulen palautetta peleistä ennen kuin mä itse testaan niitä, mutta en mä tosta kamerakulmasta nyt mitään niinku suurempaa miinusta anna, vaan sekin on vähän semmonen juttu, mitä sä voit manipuloida itse tässä peliaikana ihan vaan siirtämällä siis oikeeseen huoneeseen, ja sekin melkein riittää, jos nyt ihan totta puhutaan. Voinko mä tätä voi ottaa vielä pois tästä, okei. Okay. Tietyssä pointissa se kamerakulma on kyllä ongelma, joo, myönnän sen. Se on jossain tappelussa esimerkiksi, mutta silloinkin sä voit liikkua johonkin muuhun huoneeseen, jos on mahdollista, niin se kamera kuva vaihtuu. Support the next slam, quickly! X on tuolla. Öksy. Hurry!
Prop up the next slab. Ouch. Nyt tuli kyllä kuolema. En ollut tarpeeksi vahva. En ollut tarpeeksi vahva. Rämpittämään X:ää. Jännä, että mä unohin, missä X:ä on. Nyt se on muuten saatosta. Löysinkö mä jonkun glitchin tässä pelissä, että... Nyt sen sitten saa mukaan. Äsken ei saanut. No, järjetään se tohon siksi aikaa, kun me... Support the next slab! Support the next slab, quickly! X-ää. I can't hold it! Hurry! Quickly, support the next slab or we will die here! Mitä? Tunne, joo. Eikä! No... Kieltämättä... Nyt se kamerakulma oli aika ongelmallinen, koska mä en tiennyt missä mä olin tossa äsken. Se ei voinut jatkaa siitä äskeisestä kamerakulmasta, missä se oli vaan. Vaan se sitten päätti tehdä tommosen tempun. No, tämmöstä pientä trialia ja erroria tämä peli on joskus ollut ja on se edelleenkin. Enpä mä siitä mitään suurempia miinuksia anna. Se purotti automaattisesti onkin. Quickly, support the next slab or we will die here! Oh, we will die here! Aikamoisia voimia kyllä kavereilla. Hurry! Support the next slab, quickly! Joo, mä olin tuolla. Prop up the next slab! I can't hold on much longer! Get out of here! Noniin, päästiin pois. Mut eikö se meidän tikku jääny sinne nytte? Our stick! There is one of the keys we need. Jaha. Okei, okay, se on vähän helpompi paikka sitten. Tänne ei tarvittuisi mitään släppiä laittaa kiinni. Olisiko täällä mitään salapaikkaa? Tää nyt varmaan pysyy nää jutut tässä pystyssä ilman, että ne tulee tuolta uudestaan alas. Mutta millä logiikalla? Miksei nyt tosiaan sitten putoa kun äsken putosi? Vai onko tossa alussa laatoissa joku trappitrikkeri? En tiedä. No, avataan meidän karhun päät ja katsotaan mitä täällä on edellä. Noin. Tossa oli vasemmassa oikeassa. Ei ollut mitään. Koitan tosiaan aika tarkasti katsoa nää kulmat, ettei tarvi sitten jälkikäteen niitä kerätä. Omalla ajalla. Mieluummin siis pelaan ne trialit läpi pelkästään, koska ei tarvi sit stressata siitä, että löytyykö noita erilaisia gemejä jostain. Weapon upgradeit yleensä on piilottu paikkoon, josta ne näkee aika selvästi, joten... Tai niihin pitää käyttää jotain erikoismekanismia, että niihin pääsee käsiksi, niin ne on sitten vähän eri asia. Kuten tuo viimeinen plus 5 dagger weapon upgrade, jonka mä sain. Piti käyttää sitä meidän tikkuamme. Vaarnaa. Mikäkään katsiin, niin siinä oli, kun näytti, että hei, älä koske. Mitä tapahtuisi meidän tohon? Ei mitään. Ilmeisesti sitä on joku uusi kyky, jonka mä saan kohta. Tää on varmaan scrolli, mä voisin kuvitella näin. Kyllä. I heard that Gandolfi went in search of the vampire that took his beloved daughter. This was what motivated him to create the combat cross and its upgrade relics in the first place. I passed a mausoleum earlier that could have housed one of the cross upgrades, but the weapon itself is held in the secret underground vault of the Brotherhood. But the relic has no purpose or value for me. I wonder if we will ever see it used in combat. I wonder if the prophecy will ever come to pass, or if we will ever discover what happened to Gandolfi. Elikkä tällä lähellä pitäisi olla jonkinlainen weapon upgrade meidän taistelukrossiimme. There is a strange device here. Mutta mitä se uppaa? Tossa on taas yksi. Tää on varmaan joku uppi, mä voisin kuvitella näin.
Ei olekaan, kun travel bookki sekin. Jaa. That cursed abode, a man of God, using this hellish magic. Somehow the device and the portal that keeps sending me back are connected, but I cannot figure out how. Mä en halua unlockkaa tätä soluussuna, vaan mä haluan omalla päättelykyvylläni ratkaista sen, koska Amadi on hyvä pusleissa. Puhun taas kolmannesta persoonasta, koska Amadi on tietenkin vain osa minua. Hän ei ole oikea ihminen missään tapauksessa. Mennään eteenpäin. Mä katson kaikki kulmat, että onko sinne piilotettu kameran takia yhtään mitään, mutta ei ainakaan näillä näkymin. Näidenkin tuhoaminen ei välttämättä millään tavalla niinku... se ei auta minua tällä hetkellä, koska mulla on kaikki täynnä. Mä en pysty kantaa enempää feereitä tai däkkereitä, mutta jos niiden takana on piilottu joku tommonen esimerkiksi rikkinäinen seinä tai jotain, niin mä pääsen sitten tutkimaan. Tossa on esimerkiksi yksi. Eli mä pääsen tänne näin. Katsotaan mitä täällä on. Täällä on tämmönen jutska. Okei. Okay. Onks täällä mitään? Täällä on portaali, on ei pääse. Nice. Sitten teleporttaa meidät takaisin tänne. Meneekö tää tähän? Menee hyvinkin. Ei sille puolelle, vaan toiselle puolelle. Tänne näin. Siis tää pyörittää sitä... I need you to hold the device steady, Zobek. That's a good idea. That's a good idea. Go! Go! Cross over now! Tää tullu ku örkki. No, ei siitä sen enempää. Mä otan nää kaikki kamaa, mitä täällä on. Hehehehe. You are dead! Travel pukki. I must be out of my mind. How else would I have accepted a mission like this? Infiltrating the Abbey. Abbey. Alone to recover some mysterious relic. Insane! This place full of fiendish traps and undescribable creatures intend to suck in a very life of them from me. Joo. Pistäis tohon toimeen crossia sitten näillä quick time eventillä pistetään vähän pyörää liikkeelle. Siellä on vampyyri, joka yrittää päästä läpi. You're already dead meat. Niin olen. Aata. No mitä se käy kimppuun, helvetti? Ja bläm. Hyvä, kun mä oon just tämmöset choke pointit, mutta ei tehdä yhtään mitään muuta kuin näin. Yhtään mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu, mutta ehkä tässä jotain niinku vihuja tapeta tai jotain. Niin. You're already dead meat. Siis enkö mä... Pukasko tää peli nyt jotenkin? Joo. Joo, pukas. Jep. Mulla olisi pitänyt vielä vinsata tota eteenpäin, nyt mä en pysty katsoa, koska toi vampyri jotenkin pääsi siitä läpi silti. Joo. Ei pääse. Joten... Last checkpointti ja sit pitää jatkaa. Joo, ihan... Ihan kätevä tuota bugi löytyi sieltä. Kerään nää paperit vaan talteen. Tossa on muuten takana yksi kanssa. Tuli huomattua semmonen asia. Joo. There is a strange device here. Nyt mä en kyllä tuhoa noita. Eli siis tonne ei pääse. Ottakaas hetki. Joo, okei. Okay. Entäs tämän takana? En tiedä. No. Whatever. Mennään tosta läpi. Tää niin sanottu busle ei niinkään ole mikään kamala busle. Jos nyt ihan totta puhutaan. You'd have done better to have stayed in your holes.
I need you to hold the device steady, Zobek. Hold on, I'm coming. Tapetaas nää. Nyt nää ghoulit ja... Mitä siellä on? Vämpöyryt kesken kaiken, joo. Nyt on nimittäin aika paljon. Ghoulit kuolee aika nopeasti. Ja vämpöyryt vissiin vielä nopeammin. Back you demons. Sillä ei paljon muuta sanottavaa olekaan kuin back you demons. Vedetään tolta Shadow Magicillä suoraan. Noin kun ne räjähtää kun pienet elukat. Raat elukat. Tossakin, miksi turhaa minä haluaisin rikkoa noita tynnyreitä, jos mä en oo tappelun keskellä. I'll send you straight back to hell. Kun esimerkiksi nyt mä pystyn käyttämään niitä hyväkseen ja keräämään noin hommat takaisin, jos mä haluan, niin. Se aloittaa takaisin, okei. Tus tänne. Zobek, hold the device steady. That's a good idea. Mä katon vaan nopeasti tämän jutun, että... Ole nyt hiljaisella. Mä katon vaan nopeasti tämän homman, että onko täällä jonkinlainen gemi tässä jätkässä, vai onko se pelkkä paperi. Tämä näin. Varmaan joku gemi luulisin, koska... Joo, se on life gemi. Ei life gemi, kun light magic. Sitten. Tästä pääsee pois. Noin. Ja taas siellä on kuuloja. You are dead. Aika paljon vahinkoa noihin kuuleihin tee. Tämä kyllä tekee ihan suotanan paljon. Get away from me, you filth. Tuolla on muuten poisoni päällä ja se on ihan väärin kattunut. Joo, tuolla toisella on. Totta kai hän sai sen poisonin suoraan mun naamalle. Se ei paljon sua auttanut. Käännetä seuraavaa. Tänne näin ja tuu auttaa. Mä tapasin sillä aikaa tänä. Oota nytte, ei oo mitään hätää kuule. Vaikka vähänkin käryät siinä paskana keskellä. Katsotaan nyt, oliko se bugi vai ei toi äskenen. Onko sillä jotain toista reittiä sit? Eikä. Nyt meni väärää paikkaa. Häijy sinänsä, että se meni väärää paikkaa, koska mä oletin, että se jatkuis toi äskenen pointti seuraavasta, mutta... Joo, ei se jatku tosiaan. Vaan se me... Teleporttaa niin sanotusti siihen alkuperäiseen paikkaan, mikä... That's a good idea. Näitä kavereita vissiin spawnaa sitten. Niin kauan, kun mä saan tän homman oikein tehtyä. Joka on tietyllä tavalla kyllä aika turhauttavaa. Mä en mätkin tätä kompoa vaan, koska näyttää olevan kaikkein parhaa. Mä voin jatkaa vaikka sitten tolla, jos haluaa. Noni, nyt vedetään nopeasti. Joo, se anna resetutuu tää homma, niin tuohon alkuperäiseen teleporttiin, että se pitää vaan mennä tänne ja... sen jälkeen teleporttaa tonne äskeiseen paikkaan, missä se meidän pieni glitsi löytyi. Tai bugi mieluumminkin. Otetaan toi tosta, ja sen jälkeen vedetään tää winchi. Ihan loppuun asti. Tässä varmaan joku 3-4 kertaa. Tätä pitää vetää ennen kuin pääsee tosta läpi. Muuten peli käsittää, että se on edelleen tommonen seinä tiellä. Mitä? Eikö vieläkään pääse läpi? No pääsehän minä, sitä minäkin. Missä se on kiinni? Noin. Tiiä, oliko tosta mitään käytännön hyötyä tosta paikasta. Kato, kun ei osu. Hei, tapas nyt se kuuli siitä. Haiseva karvaläjä. Mennään ton teleportin taakse. Kattoo mitä tuolla on. Zobek, hold the device steady. I'm coming. Hold the device steady. Hurry, I can't hold on for much longer. Liian vanha mies tommoseen hommaan. Well done.
En mä luokittele tommosta asiaa niinku pusleksi. Tää peli on jotenkin tyhmä sen puoleen, että eihän toikaan mikään pusle ollut. Mä vaan niinku kattelin vaan maisemia ja koitin löytää tota näitä unlockable juttu. Kato, kaikki gemit löytyy tosta kentästä saman. Tiedätkö, mikä sen totta triali on? Finish the level without allowing Jopek to fall in combat a single time. No enkö mä tossa, siis falling combat, okei. No siis periaatteessa mä tein sen jo äsken, mutta no okei, whatever. Jatketaan seuraavaa. Abbey Library. The traps laid by the abbot have proved tricky, and yet we have managed to break into the inner cloisters, and the library is close at hand, if memory serves. My friend looks weary and troubled, the weight of the world on his shoulders. I can see he is holding a terrible secret deep within. He is trying to bury it, and in its place, the anger is taking over. We must not delay. We must find Dorin and take what we need before we are dragged down with the guilt. The need of the many outweighs those of the few now. We can shed no tears for those lost. We must be strong, and we must destroy the Lords of Shadow at any cost. Lords of Shadow. Me päästiin tota kirjastoon nytten. Ebony Crystalli. Siis Abbey Library, eli kirjastoa suomeksi, näin. Kristalli, mitäköhän mä tässä taas puhun? En tiedä, jotenkin tuo aivot on niin tyhmät, että ne vetää sanoja ristiin päässä ihan vaan tälleen satunnaisesti. Tuolla varmaan pitää mennä, joten sinne ei mennä. Okei, eikö sinne ei pidä mennä? Joten täällä on varmaan joku salaisuus, niin kuin onkin. Se on nimittäin Light Magicia, okei. Todella helppo löytää tuommoista paikat. Jotka nyt ei niin vahingossakaan tuu naaman eteen. Ja nää on taas paikka, mitä pystyy tuhota tässä mapissa. Se on itse asiassa tota, saatiin yksi pala kristallia. Mulla ei ole tällä hetkellä Dark Kristallia käytössä ollenkaan, joten niitten palaset varmaan tulisi hyöty käyttöön jossain vaiheessa. Tosin mä en ole kertaakaan käyttänyt niitä vielä siis tappelun keskellä. Siellä on katto, kruunu ja lasi ja ikkuna, josta päästään sisään. Nyt täytyy vaan käyttää minun taisteluristieni heittämällä minut tuonne kattoon ja sitten hyppäsi ikkunan läpi. Solution solved. Puzzle solved. Kirjastossa on aina aaveita. Tässä kirjastossa ei ole aave, vaan tässä on kolemi. No. Sehän on varsinainen uljas kaveli. No niitä on kaksi, katos. Hienoa. Ei tietenkään oo yhtä, vaan kaksi. Aina pitää olla enemmän kuin se yksi. Ei tää muuten olisi peli eikä mikään. Tuliko noissa minkälaista beastriä? Ei varmaan tullut vielä. Ja totakaan mä kuulin kyllä jonkinlaisen audio cuen tosta, että nyt varmaan tekee taas. Okei. Okay. Nääkään ei varmaan mitenkään vaikeeta, kun mä pidän kameran vaan tällä puolella. Kuten näette, ton kameran tosiaan sit pystyy pikkusen manipuloimaan, jos haluaa suinkin, mutta ei oo niinku manuaalista keinoa. Ah, kato joo. No otten suojan pystyy jotenkin heittää pois niiltä. Repimään kokonaan. Joo, okei. Okay. Hienoa. Huomasin tuommosen välkkyvän kohdana, joka kertoo siitä, että tämän kanssa pystyy interaktiivisesti kanssa käymään. Totta vaan koolta aika isoja. Mä vähän luulen, että noin Dark Crystalit just nimenomaan sen takia tässä alussa niitä saat, koska jos haluat käyttää näitä vastaan niitä. Se on varmaan siinä tämä kaveri. Jaa, ei se ottanut kiinni siitä. Nyt. No niin. Ja kuten tämän pelin tyyliin kuuluun, mun pitää. Aha, siitä tullut. Siis mun pitää tehdä joku quick time eventti tässä lopussa. Animated armor, kuten näette, kolme pääkalloa kristalleja, eli se on tähän Dark Crystalliin erittäin heikko.
These empty suits of armor have been given a temporary life due to the possession of a poltergeist. No okei. Okay. Ehkä se mun alkuperäinen oletus meni oikein, että kirjastoissa on aina aaveita. Oli täälläkin. Poltergeisteja, hahaha. Mä teki kyllä aika a nasty amount of damage, suoraan sanotaan. Jos se vaan sunkin osuu. No on hitaa tai kömpelöitä vihui nääkin, että ei ollut millään tavalla vaikeeta. Se on vaan kun niitten iso tommonen massa blokkaa tietä, niin ei oo sitten paljon tilaa liikkuu tässäkään paikassa. Ei oo mitenkään kummosia vihuja. Taas tuli muuten yks Darkcrystalli. I found it. Joo, lisää. Lisää poltergeisteja. Get out of here. I'll keep the trap door open. Jaha. Tuleeko taas jonkinlainen viesti meiltä kuolleilta Brotherhoodin jäseniltä? The abbot was very clever, creating a puzzle based on sunlight to protect himself from vampires. The villagers said that these doors will react only to sunbeam, but I cannot figure out how can it be done. Täällä on niinku kuolleita amadeita kesken peli, että ne ei oo oikeesti löytänyt ratkaisua puzzleen, vaan on aina kuollut tänne paikoilleen. Miettikää, jos tehtäis joku point and click peli, niin siellä olisi just samanlaisia ruumiita ympäri paikkaa ja kaikki on se sama henkilö. Kaikki on se yksi sama Amadi, joka olisi yrittänyt ratkaista puzzleja ja kuollut siihen turhautumiseen, kun se ei osannut ratkaista puzzleja kumminkaan. Niin nämä jätkät on vähän samanlaisia tässä pelissä, että ne ei vaan osannut yhtään mitään. Kopiota Amadista. Elikkä tämä pitää puskea siis tähän näin. No, eihän tämän pyörittäminen auta mitään, jos tota... Noni, sitten tota pusketaan se sinne. What? Mä haluan sun puskevan. Aha. Ehkä sä et haluakaan mun puskevan sitä. Pystynkö käyttämään mun crossia vetämiseen tässä? En. Miten mä pusken tätä laitetta? Tää on tosi hyvä kysymys. How can I push this shit? Katsotaan nyt. Käytetään kaikki keinot, mitä mulla on. Tässä on vaan yksi trigger-näppäin, se on se hankala juttu. Okei, nyt se toimi. No. Ei siinä mitään. Kaipa se näinkin käy. Sinne kato ohjaa sinne, niin hyvä Gabrielin oi. Olihan siinä tosiaan on raiteita kaikki, miksei se... Vai pitääks tää jotenkin... Niin kun se välähtää, niin sit se on täyteen ladattu toi mun gauntletti. Okei. Okay. Tosin tossa oli... Olisiko ne pitää käyttää Shadow Magickin hyväksi? Koska tuolla oli latauspistekin. No en tiedä. Nyt on ilmeisesti muuten kristalli täynnä. Tuli äsken viimeinen kristallin palanen noita kirjojen seasta. Yes. Hienoa. Elikkä jos jotain hätätapauksia löytyy, niin voin käyttää kristallia näyttää katsojille demonitissejä. Siitähän te kaikki pidätte. Se syy, miksi mä tosiaan tuhon nää tässä nytten, on ihan vaan sen takia, että mä kattelin, onko täällä ympärillä jonkinlaisia salapaikkoja. Enkä siitä syystä, että... etsiskelisin jotain. Tuossa on muuten jonkinlainen ruumis. Sitä löytyy light magickin. Enkä tosiaan siitä syystä, että mä tarvitsin jotain Dark Crystallin palasia tai däkkeritä tai muuta, vaan ihan vaan tosiaan siitä, jos täällä tosiaan on piilotettu jonkinlaisia aarteita.
Oliko tässä muuten track? Oli. Elikkä sitä tarvii varmaan puskea eteenpäin. Tai tässä tapauksessa taaksepäin. Ja... Okei. Sitä pitää ensimmäisenä kääntää ennen kuin sitä pitää... Tai sitä saa vetää yhtään mihinkään. No tässä on vähän sama juttu. Se pitää ekana kääntää ennen kuin mä pystyn puskemaan sitä yhtään mihinkään. Noin. Ja tämä sitten pitäisi kimmottaa sinne. Joo, siis joo. Näinhän tämä piti mennä tuolta. Damn him. Their bot has littered this place with traps. One interesting thing to note about that I have discovered fairies can really help to distract enemies here. I've been using my supplier. Okay. Fairit pystyy vähän distraktaamaan vihuja. No, kaipa mä sekin periaatteessa tiedettiin. Tää oli tietysti vahinko tosiaan. Mä luulen, että mun pitäisi tonne alkupäähänä. Alkupäähän, siis tuonne kirjaston keskelle pitäisi kuitenkin ohjata tuo valo, mutta täällä sattuu olemaan sitten tommonen huone, ovi, joka piti aukasta. No. Se meni vahingossa läpi, kun en tiennyt, että tämmönen ovi täällä ensinnäkin on. No, hyvä, että meni. Ja sitten päästään kirjaston toiseen osaan, jossa on imppejä. Hienoa. No, mä tapaan sut tälleen. Nää oli kyllä ihan persästä nää impit. Tällä kamerakulmalla etenkin. Hyvä, että sitten pystyy taas manipuloimaan niinku... ...on moneen kertaan sanonut tässä jo. Tuus tänne. Potku munille! Siis se räjähtää. Crystal is already complete, joten siihen ei saada yhtään sen enempää. Apuja. Tää pitää vaan työntää tohon. Ekan sit pitää vähän kääntää hassusti. Ja sen jälkeen se pitää puskea tuosta. Noin. Se pitää tosiaan välähtää toi mun kontletti ekana, enkä se pystyy käyttämään. Hyvä, että sekin asia tuli selväksi, niin opetellaan tässä samalla sitten Amadia pelaamaan tätä peliä. Ja se saattaa kyllä kestää pikkusen aikaa. Mut so far so good, eiks niin ollu? Taas vähän tutkitaan, onks täällä kamoja. Paras kompo muuten ikinä. Tuhota kaiken tieltään toi. Se oli hyvä ostos mun mielestä. Parhaimmista liikkeistä ja eniten käytetty, koska se tekee samalla vahinkoa ja sen vahingon määrän pystyy pitää aika kauan pystyssä. Joka on tietenkin erittäin. Tein hyvä asia. Tosta pääsee varmaan hyppää tonne päin, mutta haluanko mä tehdä niin? Ei pääsekään. Meinasin ottaa riskin. I was about to take the chance, but I couldn't. But I didn't. More likely. No, täällä on kyllä kirjastossa kamaa, mitä pystyy paskomaan vaikka kuinka paljon. Tän pystyy heittää... Tos muuten vasemmalla oli... paikkausta pystyy mennä läpi. Jahas, moro. Se on taas tommonen animated fucking poltergeisti. No, nytten toi AO... Ei niin, AO-isku, kun siis... Normaali isku on aika... pitkälle alueelle sijoittuva normimättö. Nää suojaa hyvin sellaista. Pitää varmaan tehdä tää liike. Joo, meni kyllä pikkusen pieleen tuota toi äskeinen. Ja imppejä, voi paska. Vai kremlineitä, mitä ne oli. Nää mulkut tekee niin paljon vahinkoa, että mun pitää saada mekaan pois tästä kokonaan. Tämä liike piti tehdä äsken. Hähää! En oo tänne aikaisemmin kerinyt näyttää totakaan, mutta se on tosiaan liippi, jonka pystyy tehdä näitten kavereiden yli.
Ja se antaa sit ekstra damagea vähän niinku backstabbina. Mutta toi nyt meni aivan pieleen. Eikä sitä kannata tätä vihu vastaan tehdä kumminkaan niin paljon. Osh. Se kuolee muuten ihan justi. Revitään nyt sen rinnukset auki ja katsellaan onko siellä minkälaista sydämeä missä. Onko sinulla sialua sekin paska poltergeisti? No eihän sinulla ole yhtään mitään. Mulla on vihu seinän takana. Maybe you can smash through this door, okei. Okay. Ei mulla tarvi enää tota pitää päällä ollenkaan. Däkkäreitä mä käytän tosi aika vähän, niitä pitäisi käyttää ihan suosiolla vaan enemmän. Ihan kylmästi enemmän. Tää meni tänne. Koska noita däkkäreitä tulee kumminkin tässä peliaikana siis ihan mielettömästi. Tai on tullut tähän asti. Melkein jokaisesta hajotettavasta esineestä ja jopa vihusta tulee droppeja. En mä sit tiedä, onko toi kaikkein vaikein vaikeus on semmonen, että siellä ei paljon droppeja tule, mutta ainakin tässä. Okei. Se valo pitää ohjata siis. Mä nyt katon tasan tarkkaan, että minne. No siihen oveen, mikä siellä takaa jo oli, mutta käännetään tämä vähän tonne päin ja sen jälkeen pusketaan se eteenpäin. Noin reilit vissiin. Okei, joo. Se pitää kääntää näin päin. Ja tämä näin. No, katsotaan. Testataan miten tää menee tää homma aikana. Sillähän selviä. Ei kyllä se. Onks täällä ylimääräistä tommosta palkkia ollenkaan? Ei. Ja sitä pystyy pelkästään siirtämään tonne. Joo, okei. Okay. Mennäs kääntämään se valo oikeaan suuntaan. Tämä näin. Ja ilmeisesti käsittääkseni pystyy puskemaan tämän näin. Jonka jälkeen se pitäisi kääntää. Aa, katos perhana. Joo joo. That's interesting. Elikkä se valo menee tuolta noin ja se menee tonne ihan kuule loppuun asti ja se ohjataan sitten tämän kautta. Tämän palkin kautta tonne ratkaisuun. Joo, älä hakkaa sitä. That's not enough. Charge your attack by holding the X button. Hyvä, että se kumminkin kertoo mikä tässä on juju. Tuliko se valo tästä läpi? Tuli. Elikkä mä pystyn tämän siis siirtämään tonne noin ja sen jälkeen siirtämään sitten tämän valon tuosta läpi ja noin. Se nyt oli vähän niinku pusle olevinaan jopa. Mutta ei mitenkään semmonen, joka minua ihmetyttäisi suuresti. Sinne jäi yksi Shadow Gemi vielä tutkimatta. Eli tohon pitää mennä myöhemmin takaisin. Mennään skill pageen, ostetaan täällä pari movia. Olisiko mulla tuolta relic powereita varmaan. Joo. Siinä on, oho, mikäs tää on? Press and hold the right jotain RP button to activate the ultimate shadow mode. While in this state, the left stick will make the character perform powerful charge movements in the desired direction. Okei. Okay. Jos toi maksaa 25,000, niin minä kyllä säästän siihen tuota noinaan onaan innan nunnanana. Okei. Okay. Selvä. Tässä on vielä aikaa, niin jatketaan Abby
Toweriin. Mikäs tän triali on? Finish the level and beat the mirror and lights puzzle less than 2.5 minutes. Se on ihan helppo. Kyllä mä tonkin osaan varmaan mennä läpi, kun tiedän, että pitäisi ratkotaankin. The tower at the Abbey of Wygol was once a place where men of God sought knowledge and protected the people with Christ's love. Now it is the refuge of a man driven insane by fear. Dorin has abandoned his people to death or worse. A powerful relic keeps the vampires at bay, and we must take it if we stand any chance against the Dark Lord's minions. I know of a secret way that will take me to the top of the tower by a different path. Gabriel will have to find his own way for now. Vai niin. Mun täytyy löytää omaa reitti, kun siellä menet omaa reittiä. Ja ulkona tulee muuten Esterin perseestä vettä, että verta. Vettä. Ja ihan vedenä tulee alas. Varmaan tuo lumi sulaa kokonaan pois ja... Halleluja. En kyllä valita ollenkaan. En tykkää lumesta. Lumi on vain este kaikille. Niinhän se on. Fuck snow, fuck snow. Fuck snow. Kettu tulta. Kettu. Kettu tulta kun kettu. Kettu lunta. Mitä siinä lukee? I have infiltrated the abbey. But a heavy price. Two of my brothers lie slain because of Doriel's evil traps. Damn, the selfish coward. The relic he possesses could save so many, yet he locks it away from his own protection. And he claims to be a man of God. I find it hard to forgive such behavior. So many lives lost because of him. Damn his soul. Sister Laverne, brother Bernard, I will avenge you. Sä kyllä tosiaan. Tosiaan, tosiaan, tosiaan. Kostat niitten kohtalon. Mä uskon sinuun, hei. Kato, eiks nää kuulit vähän ilmaa ollenkaan? No tossa mä kyllä osunut niihin, mutta testataan nytte. Ilmaa, no niin. Kyllä tää nousette. Mä vaan osun niihin tarpeeksi hyvin. Ja kremlineitä! Tää menee sen puolella aika persestä. Persesen suuntaan tämä peli, että mun täytyy tämmösiä kettumaisia vihua vastaan tapella, joka ei oo kyllä yhtään hyvää. Vitsi, noi tekee vahinkoa! Ihan niinku siinä yhdessä kentässä, jossa mä... Ooo, kuoli monta kertaa. Hei, mulle on yhtään totta light magicia, tuli vaan huomattua semmonen asia. Semmonen pieni yksityiskohta, ei mitään niinku suurempaa. Mä en nyt saa kunnon reittiä tappaa noita. Noni, ohi toi isku. Niin. Kuoli heti kentän alussa. Ärsyttäviä noi kremlinit, jumalauta. Vaikka mä helposti saisin napattua ne tolla mun... Tulla, mä oon nyt ihan varmonees mukaan, mutta... Tolla mun crossilla tosiaan pystyisin nappaamaan, mutta enpä nyt kumminkaan sitä... Jaksa tässä tehdä, vai pitäisikö suoraan? Ehkä päästäis nopeammin sillä jatkamaan. No. Ei osu sitten yhtään millä. No niin. Näin just. No, nyt mä nappasin kyllä väärä henkilö, mutta... Ei sekaan niin justiin saa. Nää vissi räjähtää ihan automaattisesti, jos mä teen näin. Joo, okei. Okay. Tää on vähän niinku... Turvempi ja helpompi strategia noita vastaan. Turvempi. Turvempi strategia. Kyllä nyt tulee hyvää suomea. Turvallisempi. Eikä tossa nyt ilmeisesti kovin kauaa kestä, jos mä pistän räjättämään. Ei. Hyvä vaan näin. Tarvit turhautua sitten noitten paskojen kremlinien kanssa yhtään enempää. Tää ei tosiaan muuten tää Gabriel käänny paljon, kun mulla on toi kombo päällä. Se pikkuhiljaa kääntyy sinne suuntaan, mihin sä haluat, mutta siinä tosiaan täytyy... Aha, kato! Siinä oli boksi ilmassa, jos huomasitte. Mutta pikkuhiljaa tosiaan kääntyy toi Gabriel ja sitä pystyy pikkusen manipuloimaan, mutta ei paljon. Kato! Sieltä tuli Life Gemi, joka tarkoittaa sitä, että mä saan yhden Life Gemin kokonaan täyteen ja mä saan lisää helttiä. Yes. Näin. Se on kyllä aika täynnä toi Life Gemi palkki. Sehän... Tätä menoa se täyttyy kyllä ihan kokonaan.
Ja siihen mä koitan tässä pelailussa tähdät tietenkin, koska minähän menen tämän pelin 100% läpi. En varmaan Steam-saavutusten ohella, mutta ainakin koitan noi kentät mennä niin 100% läpi, kun ne pystyy. Niin trialit kuin kaikki noi kerättämät esineet koitan saada. Sekin pelkästään voi kyllä kertoa tästä mun pelailusta jotain, että mä oon oikeesti tykännyt tästä pelistä aika paljon tähän asti. Onhan tää siis ihan perusputki juoksua, mutta mikäkään tässä nyt tekisi niin hyvän omasta mielestä? Varmaan tää, että me joudun pelaa sitä ohjaimella ja se jotenkin tää mättö, mikä tässä on käynnissä, niin erilaiset kombot tekee tästä kyllä ihan mielenkiintoisen kokemuksen. If one is running low on magic, it's important to become focused again, as this is what makes the enemy drop neutral elemental orbs. Simply slicing away doesn't work. One must be patient. Strike the enemy and dodge. Strike and then dodge. Slow and deliberate. Once focused, absorb the orbs into your magic container. This is the way to defeat creatures of the night. No toi me tiedettiin kyllä, ja siihen noitten orbien keräämiseen on myös yksi keino, joka on semmonen asia kuin niin kuin sanot, toi dodgemi ja sitten ottaa rauhallista vaan väistöt, mutta myös sekin, että sä saat enemmän runeja täyteen, jos siellä blokkaat esimerkiksi vihujen hyökkäyksen. Minä nyt vedän teet yksitellen täältä. Mä en jaksa katsoa näitä kremlineitä yhtään, koska no, se räjähti mun naaman eteen. How convenient was that? Joo, ei se kremlinit itsessään, vaikka me pystyisin tuolta ilmasta helposti tappamaan, niin se ei ole se ongelma. Vaan se, että jos sun kuvaruudussa on jotain 5 tai 6, ja ne kaikki ampuu samaan aikaan tuolla helvetin tulipalloilla, jotka tekee siis ihan naurettavan paljon vahinkoa, jopa tällä olisi vaikeustasolla, niin mä en kyllä ala kattele kovinkaan pitkään. Ehkä se on parempi tosiaan, että mä vedän vaan sen ne kaverit tuolta ylhäältä pois ja tapan tuolla lailla. Tässä pääsee muuten ihme vapaasti liikkumaan, joka on vähän jopa omituista. Tän vinchin pystyy vetämään mun varnalla, mikä se on? Vämpyritikulla. 4 kertaa pitää vetää. Noin. Tuolla varmaan pääsee ylös jotenkin. Ihan semmonen haju, että tonne jotenkin pääsis. No en tiedä. En osaa sanoa, että pääseekö vai ei. Whatever, mennään eteenpäin. Salapaikkoja on ja niitähän tulee esille koko ajan. Nyt on kyllä varsinaisen omituinen kamerakulma. Mä olisin jotenkin olettanut, että se kamerakulma niinku siirtyy tonne tuon avatun portin taakse, mutta ei. Nyt se sitten siirtyy taakse. Ja se pääsee tätä kautta. No. Oletin siis oikein, mutta väärää puolta vaan kattelin. Hähähä. Tonne vissi, joo. Nyt pitää vaan arvotella, että tosta toi muuten hajoaa ihan just. Joo. Koitan käyttää Fasti boostia. Nopea hyppyä. Tässä sama homma. Kun se menee tonne ylös. Tosta ei varmaan pääse oikealle. Sä et koskaan voi tietää tän kamerakulman takia, joten se kuin hyvässä ja pahassa toi kamerakulma tulee esille. Noin. Olisiko se alhaalla mitään, kun siinä on tuonne käytävä. No taakse ei pääse, joten maybe not. Kamera hyppäs taivaaseen. I guess that's one way to kill myself. Tästä pitää ottaa vissiin runin startti, että mä pääsen tonne. Mä pääsen oikealle kanssa. Ahaa. No tää on kyllä varmaan salapaikka. Mä voisin jo melkein olettaa tässä vaiheessa. Vai onko?
Nyt on muuten aikamoinen kamerakulma ollut tässä vähän aikaa. Mihinkään tää tosiaan vie? Onko nyt oikeassa paikassa vai... vai mitä ihmettä? Jaa. Hyvä kysymys. Mä niin kuuletin, että sinne vasemmalle olisi äsken pitänyt mennä, mutta sitten mä lähdin oikealle katsomaan, että olisiko täällä jotain. Ja... tässä me mennään torniin ylemmäs koko ajan. One way or another. Nyt on kyllä... nyt on kyllä omituinen kohta. Mitäs tässä pitää tehdä? Ei ainakaan noin! Gabriel, hyvä. Pitääkö mun puskea sitä läpi vaan? No. Mulle jäi tonne joku. Where's the abbot? Mä oon ihan varma. Varma siitä, että sinne jäi joku. Inside. No! No! Get away from me! I know who you are. The devil has sent you. You are demons who serve him. He told me you'd come. He does it to torment me. Your people perished while you hid behind the one thing that could have saved them. You don't deserve to call yourself a man of God. Gabriel. Onpas Gabrielille paksu kaula. No, it's mine. You can't take it. There is a need far greater than yours. You cannot take it. You are not worthy. Don't leave me here, you dogs! Curse you! Damn you to hell! Atos geade. Modular ho delegatos, rete confessas, ate, asaltum corde peccata. Cthio, esto la violacia in totus, et corum me gabuns possessum me gattum, sis periculum, et after penalties. Terve menoa, pappi. Tai mikä saarnaaja olikaan. Please, help us. What is it? What's happening? They want you, sir. They want you alone. You must go to the village, or they will kill us all. You do realize it's a trap. I know. But still, I must go. Do what you must. I'll take care of the boy. Do what you must. Sinne jäi yksi life gemi. Okei. Okay. Holy water flasks. No, holy water kanssa toimii Käsloveniassa kyllä ihan samalla tavalla. Sitäkin mä oletin, että se varmaan tulee jossain vaiheessa kyllä esille. Finish the level after finding and destroying 100 breakable object before the allowed time runs out. Siis mun pitää tietyssä aikamäärässä tuhota 100 objektia ja mennä se kenttä läpi siinä ajassa vielä, okei. Okay. Kuulostaa itse asiassa aika vaikealta tehtävältä, mutta... Joo, yeah, whatever. Tässä on vielä pari kenttää edellä, jonka jälkeen tää chapter olisi käyty läpi. No trialit mä menen sitten ihan omalla ajallani.
okei, siis toi pallo weapon upgrade, nyt se kuvakin tulee esiin tähän, niin se on tosiaan toi holy water upgrade, mitä pystyy keräämään. Selvä juttu. Tää on asia selvä. Mutta tähän paikkaan pistää paussi ja mennään seuraavaksi varmaan tämän pelin parin uudestaan ennen uuden pelailun aloittamista. Mutta me varmaan Plantin kanssa tehdään jonkinlaisia pelailuita tonne meidän Veres AP-kanavalle myös, joten pitäkää sitäkin silmällä. Voisin melkein luvata näin. Viikotaan parin sisällä, joten